Morjesta ja tervetuloa Karavaanari Kallen kanavalle. Joo, tosiaan Karavaanari Kallen oli tämän kanavan alkuperäinen nimi ja mä jossain vaiheessa mietin, että ehkä Kallen kanava on semmonen vähän laajempi ja pystyy tekemään kaikkia muitakin juttuja kuin pelkkää karavaanarihommaa. Ja eihän mulla itse asiassa silloin ollut edes karavaania, kun tämä Karavaanari Kalle nimi oli. Mutta nytpä on. Elikkä katsotaan, vaihdetaanko nimi takaisin. Tuskin. Joo, tässä on muutama vuosi vierähtänyt ilmaan semmoista parisesta matkailuajoneuvoa tai kulkinetta ja myytiin toi Transporteri pois 4 vuotta sitten. Ostettiin silloiseen tilanteeseen erittäin hyvin sopiva tommonen Tesla Model Y perheauto, ihan siis henkilöauto koko luokkaa. Mut kyllä täytyy sanoa, että siinä kun Transporteri myytiin, niin se on pikkusen aina kaivellut, että joku sellainen reissupeli olisi kyllä kiva. Mutta ei oikein löytynyt nyt semmoista, eikä ollut semmoista tilannetta, että olisi voinut ostaa, niin tää on vähän lykkääntynyt tää projekti. Tosiaan se Transporteri oli sillä että se oli 2 hengen käyttöön erittäinkin hyvä reissupeli ja siellä pystyy nukkumaan ja pikkusen kokkaa ja ne pakolliset jutut tekee, mutta nyt kun tuossa on muksu mukana pyörimässä, niin eipä siellä kyllä 300 mahu millään, niin se ei sitten ollut sovelias. Ja tavallaan mietittiin silloin, että ei kyllä haluta sitten sitä arkiautoa ostaa isommaksi kuin Sprinteri tai Ducato tai mitä näitä on semmoista reilusti isompaa, niin ei semmoista. Et meillä kuitenkin ajot menee sillä tavalla, että me ajetaan semmonen 20-25 000 vuodessa. Meillä on perheessä 1 auto ja sillä tavalla hoidetaan kaikki ajot. Ja sit sitä semmoista reissukäyttöä ja yöpymistä on ehkä vuositasolla, jos me nyt sanotaan 2000-3000 kilsaa, ehkä se 5000 kilsaa joskus, niin ei tavallaan ehkä mun mielestä ole järkevää että sitä 5000 kilometrin ajoa varten sitten hommaa sen oman auton ja sen kaikki huollot ja katsastukset ja systeemit, niin mä en vaan sit siihen halunnut lähteä. Toinen juttu, mikä noissa autoissa nyt tietysti on aina se, että no ne maksaa. Että semmonen vähänkään vanhempi auto, jossa nyt olisi sitten pikkusen vakionopeuden säädintäilmastointi ja mä haluaisin 4-vedolla sen, niin ne hinnat lähtee sieltä 15-20 tonnia tuntumasta ja sitten siihen kaikki rakentelut ja muut päälle, niin se on vaan liian kova. Ja nyt tietysti kun vuodenvaihteesta tuli tuossa siis 2026 alussa nousi ne matkailuautojen dieselverot aika roimasti, että niissä on, ne vuosiverot on siellä tonnin tuntumassa nyt, niin ei se nyt oikein sitten napannut. Mietin myös kuorma-autovaihtoehto, mulla itsellä on C-kortti, niin voisi kuorma-autollakin ihan hyvin ajella, mutta en mä tiedä, jotenkin se nyt sitten ei ollut niin semmoinen viehättävä ajatus ottaa sitä vähän vanhempaa polttista tohon pihaan ja kaikki ne huoltoineen ja murheineen, niin ehkä ei sitä. Mut tää vaunujuttu. Me ollaan nyt tässä retkeilty vähän sillä me ollaan välillä teltoissa ja riippumatossa nukuttu ja mökeillä nukuttu ja jokunen yö ihan tuo autossa, mulla on siinä autoon semmonen oma patja ja kaikkea tämmöstä koitettu. Mut meillä oli toissa kesänä oli toi boksi vuokralla, mikä on siis se ihan pienistä pienin matkailuauto tai matkailuvaunu, 7,5 kiloinen. Niin sillä mentiin ja se oli ihan tavallaan hauskaa, mutta se mikä siinä ei ollut niin hauskaa oli se, että kun siinä on se pöytäryhmä ja sitä pöytäryhmästä muuttuu sänky, niin sitten sitä jumpataan sitä sänkyä aamuin illoin ja sitten toisaalta just kun menee monesti sillä lailla, että muksu menee aikaisemmin nukkuu ja itse kukkuu sinne yömyöhään, niin sitten se on tavallaan kun joku siellä vaunussa nukkuu, niin kukaan ei liiku mihinkään, kun ei se ole mitään tilaa enää ja näin, niin ei se ole kovin hauskaa sitten, että se oli viikon vuokra riitti sitä hommaa. Ja se täytyy sanoa sitä vielä boksista, että jos kahdestaan vaikka matkustaisi 2 aikuista, joilla on suunnilleen samat aikataulut, niin se voisi olla vallan mainiokin vaihtoehto ja monethan niillä meneekin. Mutta ei se nyt sitten tuohon noin meidän hommaa toiminut. Mutta siitä sai semmoisen fiiliksen, että ensinnäkin, että mitä se on se vetäminen. Mä oon kuomukärryä vetänyt, mutta toi boksin ja asuntovaunun veto nyt vähän eri juttu. Niin sai sen, sit sai vähän tuntumaan siinä, että mikä se range nyt sitten on, että kuinka pitkälle sillä pääsee. Ja sitten ehkä vielä se yleisekki, että millaista se on touhuta sen kanssa, että ne kaikki kärryn kytkemiset sun muut siinä, niin vähän sitä. Ja tuli semmonen tatsi siitä, että mitä se homma on. No mä itse asiassa rupesin sit jo vähän viime kesäksi. Mä kattelin sellaista, että jos olisi hommannut tämmösen Eurowagonin tai jonkun muun semmosen, ne onkaan vähän kelkankuljetuskärryjä, tämmöisiä boksivaunuja, kaappivaunuja, niin että olisi semmosen itse rakentanut
se tuppa Jenkeissä oli aika suosittu, että on tämmönen, onkohan nyt sitten Cargo Trailer nimellä varmaan, semmonen niin kuin aika makea semmonen pömpeli, mikä porukkasin rakentaa kaikki sängyt ja systeemit, ja ne on aika hienoja. Ja mä olin aika lähellä, mä kävin jo itse asiassa yhtä kattoa ja muutamaa katoin netistä vähän niin kuin tarkemmin, ettei hitsi jos ostaskin semmosen niin kuin tyhjä hylsyn ja rakentaa sinne. Mutta niissä oli vähän ongelma se, että semmonen niin kuin kohtuukuntoinen tyhjä hylsykin, niin ne maksoi niin kuin 5, 6, 7 tonnia. Ja siihen kaikki rakentellut materiaalit, kaikki päälle, niin mä niin kuin ynnäilin niitä yhteen, että alle 10 tonnia sitä ei saa niin kuin oikein mitenkään niillä varusteilla, mitä mä halusin. Ja sitten mä sitä mietin myös, että se olisi varmaan niin itselle tosi hyvän sais siitä, että sais kaikki fillarit ja systeemit just niin kuin haluaa ja nää, mutta sitten mä mietin sitä, että sen jälleenmyyntiarvo voi olla pieni riski siinä, että kun se on kuitenkin aika semmoinen erikoisvehje, niin miten ne sitten menee kaupaksi, niin vähän tuntui sitten semmoiselta, että en kuitenkaan lähde siihen. No nyt mä rupesin sitten tässä katselemaan ihan tosissaan, mä en oikein tiedä mistä tää niinku pakko nyt lähti tässä 26 vuoden alussa, ehkä vähän viime vuoden lopussa, mutta tuli vaan sellainen olo, että nyt on pakko saada se joku kärry jostain. Ja mä siis kattelin nettikaravaanit ja nää läpitte ihan Euroopan laajuisesti, sitten muualtakin tietysti tuolta Keski-Euroopasta ja Ruotsista ja vaikka mistä niitä vaunuja. Mut se on nyt vähän hankalaa, kun vaunuja kun katsoo kuvia, niin se on hirveän vaikea tavallaan saada se, että mitä sä niin kun haluat ja tarvit ja mikä on se toimiva juttu. Ja sitten tässä meidän tapauksessa ehkä vielä niin erityisesti se, että mikä on semmoinen, mitä pystyy järkevästi vetämään ilman, että se on niin liian raskas ja kuluttaa liikaa sähköä, niin se vie tässä. Mutta mä tuossa muutamista nyt katoin aika tarkkaan ja olin yhteyksissä ja olin jo menossa katsomaan. Sitten löytyi yksi tosi hyvä. Ja mä tuun nyt tekemään sillä että mä en vielä näytä tätä ulkoa kovin tarkkaan. Mä näytän tästä sisältä kyllä mikä täällä niin on ja mitä tulee tapahtumaan. Mutta saatte tässä niin muutamassa niin eri videossa sitten vähän makupalaa siitä, että minkälainen tää on ja näin. Mutta tosiaan tää vaunu on, mikä tää oli, Traveller Light. Tää oli joku saksalainen vaunu, mulla on se Detlefs. Mitähän se pitäisi sanoa. Detlefsin vaunu Travel Light taisi olla tää malli, vai Traveller Light. Ja se mikä tässä on niinku hyvää, niin tää on 4,5 metriä pitkä tää pömpeli. Ja sitten tää on 2,3 metriä leveä. Eli on niinku vähän pienempi. Se boksi, jos mä nyt ihan väärin muistan, niin se boksi oli sitten vielä, olisiko se jopa 2 tai 1,5 metriä lyhyempi ja pikkusen vielä kaposempi. Mutta tää on kuitenkin siellä, niin kuin voi sanoa, että niin kuin pienimmästä päästä. Oma paino tässä oli muistaakseni 890 kiloa, eli aika kevyt. Ja sitten kokonaismassa oli 1300 tai 1350 siinä tuntumassa. Ja itse asiassa tuohon liittyy semmonen juttu, mulla menee kortti uusiksi, mulla ei B-kortti riitä, koska toi Model Y4-veto, se oma paino on joku 2600. Ja tästä kokonaispaino on 2600 ja tästä se noin 1300 kokonaispainoa siihen päälle, niin se menee yli sen 3500, niin mä joudun korottamaan korttia. Se on se B96 joku laajennus, minkä mä siihen ajan, ja siinä on pelkkä ajokoe. Mä itse asiassa ajokorttiluvan jo hakenut ja ajokokeen saa toivottavasti tässä ihan lähipäivinä tehtyä, niin saa sitten tätä vetääkin tuolla omalla autolla. Et nyt joutuu vähän muljaan, että tämän sain. Joo, mutta yhtä kaikki nyt lähdetään sitten tähän niin itse aiheeseen. Mä ostin tän liikkeestä, ja tää oli niinku ihan siinä hinnan ylärajalla. Budjettia ei nyt varsinaisesti ollut, siis niinku ei ollut mitään tavallaan niinku löysää rahaa, mutta se kyllä sitten nyt sai sitten järjestyä. Niin me oli siinä niinku 5 tonnia ehkä. No sillä nyt ei oikein saanut mitään, kun noit katteli. Ja tää oli nyt sitten siellä lähempänä 10 tonnia. Ja sen mä niinku voin sanoa, ja ollaan tuossa myyjän kanssa, joka on tämä Suomen Vaunumesta, niin meillä on semmonen pieni yhteistyö tässä taustalla. Ei nyt mistään tonnibisneksestä ole kyse, mutta on semmonen pieni diili tässä taustalla. Ja mä tuun käymään läpi tätä hommaa sillain, että mä tykkäsin siitä, mitä heillä oli, kun tää oli mulle uusi juttu, niin siellä oli semmoset niinku checklistat, mitä ne tekee joka ikisellä vaunulla, että miten on siivottu ja mitä on tarkistettu. Ne tekee myös kosteustarkistukset näihin, ettei ole sen kanssa ongelmia.
Ja sitten niillä oli vähän niinku renkaita pystyä ja kaikkea siinä sumpliin siinä ostaessa. Et meilläkin kun me käytiin tätä vaunua ekan kerran kattoon, niin oli yli 20 kai pakkasta ja sillain niin kesärenkaat vaunussa alla, niin saatiin sit sovittua tämmöiset jutut siihen, että sai tän tässä niinku nytten pois sieltä ja mulle tärkeää, että saa tähän niinku nämä tietyt projektit tehtyä. Ja sitten myös se, että että niinku tavallaan sain sen koko paketin sieltä valmiina, sen kaasupullon ostin siihen mukaan sieltä suoraan, että tavallaan se on niinku valmis paketti, millä pääsee liikkeelle. Mutta tuossa tulee pikkusen lisää, me katsotaan sitä vaunun tavallaan valintakriteereitä vielä tarkemmin. Mä näytän siinä kohtaa sen esimerkki checklista, mikä oli mun mielestä hälyttömän hyvä, mikä heillä oli siinä. Mä tuun antaa teille myös muutamia muita semmoisia vinkkejä, mitä mä itse lisäsin, ehkä niinku vaunun tähän niinku tekniikkaan liittyviä juttuja, että mitä kannattaa siinä katsoa. Niin tämmönen alkutiiseri tähän, pistään tää video poikki nyt ja katsotaan semmonen seuraavalle videolle sitten se, että minkä näköinen tää on sisustalta ja mitä täällä tulee tapahtumaan nyt sitten. Niin pysykää kuulolla, mä pistän tän nyt mahdollisimman nopeasti ulos ja mä koitan saada sen toisen videon mahdollisimman nopeasti, niin että saatte vähän tuntumaan siihen, että minkälaista täällä on. Jes, kiitoksia. Ja hei, jos asia kiinnostaa kanavatilaukseen, jos ei kiinnosta, katsokaa toinen video. Hyvä, kiitos, moro.